Zube. Moi! Tervetuloa syyskuun muutupen pariin. Syksy on täynnä tohinaa täällä biotalouskampuksella ja olemme tavallisen touhun lisäksi viettäneet vuoden suurinta tapahtumaamme eli biotalouskampuspäivää. Tänään kurkataankin aurinkoisen päivän tunnelmiin. Luvassa siis muun muassa intialaisten vieraidemme ohjelmaan tutustumista, kampuksen testausmahdollisuuksia ja terveisiä Euroopan parlamentista asti. Syyskuussa saimme vierailijoiksi biotalouskampukselle myös maa- ja metsätalouden opiskelijoita Intiasta. Opiskelijat saivat tutustua meidän kampukseemme ja toimintaamme sekä vierailla luonnonvarakeskuksella, HRV Farmilla ja Metsägruupilla. He myös tietysti osallistuvat 9. syyskuuta järjestettyyn biotalouskampuspäivään. Teepäs nyt sitten testi. No tehdäänpä. Tää on aika nopea ja aika simppelikin silloin kun laitteet toimii. Eli perustuu siihen, että tuota laitteen pohjasta lähtee lähi-infrapunaan valon aallonpituuksilla säteitä. Ja ne sitten joko heijastuu tai absorboituu tuonne biomassaan. Ja sen mukaan miten se valo siellä sitten käyttäytyy, niin me korrelaatiokäyrien avulla sitten saadaan sitä tuloksia. Että onko tässä nyt minkälaisia laatuarvoja. Ja me voitais tästä nyt tehdä tämmönen nopea mittaus, eli mulla on tässä tätä rehua. Mä laitan tämä analysaattorin kiinni tuohon biomassaan ja mä teen nyt semmoisen skannauksen, 4 sekunnin mittaisen skannauksen, niin saahan siitä sitten nopeasti tuloksia. Eli se lähtisi tuosta nyt nappia painamalla. Noin. Ja nyt sitten tänne tuli välittömästi näkyviin, kameroissa ei näy, mutta mä voin täältä jotain kertoa, mitä täällä on. Niin täältä saatiin nyt kosteus ja siitä se laski välittömästi kuiva-aineen ja on tuhkaa ja valkuaista ja rasvalipidejä ja kuitufraktioita ja tämän tyyppisiä laatuarvoja esimerkiksi tästä. Että vaikka nyt kosteus oli, tai kuiva-aine oli 31% esimerkiksi tässä näytteessä. Ja mihin tämmöistä tietoa nyt sitten käytetään? Mitä tällä tiedolla tehdään? No, mehän käytetään sitä mahdollisimman monessa, mutta tätä pystyisi vaikka poke käyttää tuolla navetan puolessaan, niin ruokinnan suunnittelussa. Eli totta kai voidaan lähettää labraankin aina rehunäyte, mutta tällä voidaan sitten ottaa niin kuin useammin näitä näytteitä erilaisista ympäristöistä. Eli ihan niin kuin maatilan käyttöön voisi soveltua myös. Mutta sitten nyt tutkimuspuolella me päästään tekemään erilaisia koeasetelmia myös, eli me voidaan nyt miettiä, miten vaikka se tietty nurmisäilörehu on siellä pellolla viljelty, ja sitten pyrkiä vaikuttamaan myös sinne peltoviljelyn puoleen. Ja mitä me aiotaan ensi kesänä tehdä, niin tämä laite soveltui tällä tavalla käsikäyttöoperaatioon ihan oikeinkin hyvin, mutta tämän pystyy asentamaan myös työkoneeseen, niin tuossa takana meillä näkyykin vähän tarkkuussilppurin torvea, niin sinne meillä olisi tarkoitus saada se ensi kesänä sitten. Kun tehdään rehua pellolla, niin saadaan tämä laite mittaamaan suoraan sieltä pellolta sitä sälyrehun raaka-aineen laatua. Sitten nähdään, että mitä sillä pellolla ollaan tehty ja miten vaikka lannoitus tai maalaji vaikuttaa siihen rehuun. Tämmöistä dataa sieltä kertyy ja sitä koitetaan sitten hyödyntää. Ja sehän tässä on nyt se mielenkiintoinen vaihe, että kun sitä tietoa kerääntyy monesta paikkaa, yhä enemmän ja enemmän erilaisilla menetelmillä, niin miten sitä voidaan hyödyntää sitten sinne oikein maatilan johtamiseen ja ylipäätään
viljelyyn ja panoskäyttöön ja sitten sinne totta kai biomassa osalta niin sinne jatkokäyttöön myös. Esittelyn kampuksen NIR-laitteesta sekä muut kampuspäivänä lähetetyt live-lähetykset löydät Biotalouskampuksen YouTube-kanavalta Live-välilehdeltä. Tutustutaanpa sitten tarkemmin siihen, mitä kaikkea Biotalouskampuspäivässä oli esillä. Biotalouskampuspäivää vietettiin taas perinteisesti syyskuun ensimmäisenä lauantaina yli 2000 kävijän voimin. Poken puolella pääsi perinteisesti tutustumaan metsäkoneisiin. Metsäkoneiden lisäksi esillä oli myös maatalouskoneita, kuten puimuri ja traktoreita. Kampuksella nähtiin myös puunkaatonäytös Poken puolella. Esillä oli myös puuhapuistoveijarin eläimiä, jotka ovatkin jo muuttaneet talvihoitoon Tarvaalaan. Lauantaina vietettiin myös lähiruokapäivää suomalaisilla maatiloilla sekä meidän Biotalouskampuspäivässä tilat pääsivät myymään lähituotteita. JAMKin puolella hankkeet pääsivät esittelemään toimintaansa ja järjestettiin Biopaavan mentoritapahtuma. Biotalouskampuspäivässä päästiin tutustumaan testausympäristöihimme ja labroissa oli avoimet ovet. Tässä näemmekin, kuinka Ville Svahn analysoi hakkeen laatua. Tänä vuonna saimme kunnian saada Euroopan parlamentin jäsenen ministeri Mauri Pekkarisen pitämään juhlapuheen vastavalmistuneiden agrologien tilaisuudessa. Hyvät kuulijat, tähän tapaan maailmaa teille yritän kuvata. Te valmistutte viljelijöksi tai ruokaketjussa eri kohtiin siellä tekemään tärkeää työtä. Mitä tulee ruokaa ja Suomeen ruokan tuottajana ja kuluttajana, Suomi on keskeisten ruoka elintarvikkeiden suhteen omavarainen. Leipä pitää tehdä sijaltina, ne on omavarainen, muussa aika täpärästi, mutta ei kuitenkaan. Mitä tulee Eurooppaa ja sen omavaraisuuteen, Eurooppa on merkittävä viejä, ihan merkittävä viejä tällä hetkellä, mutta niin pitääkin on. Minusta sekä Euroopan velvollisuus että Suomen velvollisuus on osaltaan huolehtia ensinnäkin Suomen siitä, että me niin kuin EU on edellyttänyt tai luvannut, että jokaisella maalla pitää olla jäsenmaalla pitää olla edellytykset omaan riittävään ruoantuotantoon. Ja että GAP, yhteinen GAP ja sen kansainväliset rauhukset, niiden pitää tämä homma varmistaa. Ja näin on, niiden pitää varmistaa. Siitä on pidettävä erittäin tarkasti kiinni. Mutta Euroopalla ja Suomella Euroopassa on vastuu myöskin siitä, että maailmalle nälkäiset, jotka näkevät tänään nälkää, jotka eivät saa maahan täyteen joka päivä, niitä on miljardia, että myöskin heille ruokaa riittää. Heille ruokaa riittää.
Meidän on siis tuotettava se, mitä itse tarvitsemme, mutta pystyttävä antamaan palaa myöskin niille, joiden ilmastokysymys tai ilmastohaaste on polttanut niiden pellot tai aikana aiheuttanut turvia niiden ihmisten pellolle. Meidän on vastattava myöskin niistä. Jos ei muuten, eikä muilla perusteilla, niin sillä perusteella, että historiallisesti me olemme niin afrikkalaiset käyneet aikanaan ryöstämässä niiden raaka-aineet tänne Eurooppaan ja teemme sitä edelleenkin, jättäneet sekasorron tilalle. Ja nyt ne ihmiset siellä kärsii kaikesta siitä ilmastokysymyksestä, siitä, että me eurooppalaiset ja läntiset olemme ylivoimaisen valtaosan niistä kasvihuonekaasupäästöistä historiasta tuonne yläsuvaan lähettäneet, jotka aiheuttaa niitä ongelmia. Tästä syystä meillä on vastuu ei vain riittävästä omasta tuotannosta, vaan myös siitä, että voimme antaa myöskin muulle maailmalle. Hyvät kuulijat, tähän tapaan vielä kertaalleen ylitin vähän aikana. Onnittelut teille, jotka valmistuitte. Mä luotan siihen, että suomalainen maatalous ja maanviljelijä, koko ruokahuollon elinketju, taikaketju, pystyy vastaamaan sille esitettyyn toiveeseen ja siltä odotettaviin asioihin. Se vaatii muuta yhteiskunnalta ymmärtämystä ja niiden erinäköisten fraktioiden läpinäkyvissä, mitä historiallisesti on ollut Suomen kansankin sisällä suhteessa maatalouteen. Luottaen teihin, luottaen siihen opetukseen, mitä täällä annetaan, uskon, että suomalainen maatalous, suomalainen maaseutuelinkeinosto ja ne ihmiset, jotka tavallaan tai toisella siinä tai sen tietoilla työskentelevät, tekevät hyvää työtä isänmaan kaikkinaiseksi onneksi. Kiitoksia ja hyvää jatkoa teille. Kiitos. Seuraava Muutube ilmestyy 25. lokakuuta. Silloin luvassa ainakin asiaa uunituoreesta Finnish Future Farm-hankkeestamme. Koneen Agrian messutunnelmia. Tuu muuten moikkaamaan meitä sinne innovaatiotorille. Ja niistä puhineista, joista oli jo viime jaksossa puhe. On ainakin jo aloitettu. Nähdään lokakuussa! Luvassa siis muun muassa intialaisten vieraidemme kampukseen. Luvassa siis muun muassa intialaisten vieraidemme ohjelmaan tutustumista, kampuksen testaus. Esittelyn kampuksen NIR-laitteesta. Miksi mun olkapäätikin näin? Trauma flashbackit biotalouskampuspäivästä. Tutustutaanpa. Miksi se on noin vaikeeta? Tutustutaanpa sitten tarkemmin siihen, mitä kaikkea biotalouskampuks päättyy. Mitä ihmettä mä yritin soveltaa? Tänä vuonna saimme kunnian saada Euroopan parlamentin jäsenen Esittelyn kampuksen NIR-laitteesta sekä muut live-lähetykset, joita ei lähetetty. Löydät biotalouskampuksen YouTube-kanavalta live-välilehdeltä. Mikä se on? Ei. Se oli niin lähellä.